Monet ilmiöt näkyy ensin Kalliossa, enkä tarkoita vain katumuotia. Hesarilla on ennätyspitkät leipäjonot turvaverkkoon pettämässä. Nyt tarvittaisiin iskun kestävyyttä. Olen valmiusasiantuntija, enkä puhu nyt vain sodista tai ympäristökatastrofista. Meidän on autettava ihan jokaista helsinkiläistä selviämään eteen tulleista iskuista. Mä oon oppinut tutkivana toimittajana A-studiossa ja MOT-ohjelmassa, että maailmaa parannetaan kuuntelemalla herkällä korvalla ihmisten huolia. Se ei nyt toteudu ja myös ihan tavallisen keskiluokan mitta alkaa olla täysi. Me tarvitaan myös jatkossa iskun kestävää tiedettä, taidetta, liikuntamahdollisuuksia, kansalaisjärjestötyötä ja vapaa elinvoimainen lehdistö. Vain silloin me voidaan kukoistaa kestävänä luonnonläheisenä kaupunkina. Mä olen saanut elää hyvinvoivassa Helsingissä ja nyt on mun vuoro auttaa muita. Mä olen Tero Koskinen, äijä vihreä ja on kuntavaaleissa ehdolla Helsingissä. Tehdään yhdessä Helsingistä iskun kestävä ihan kaikille.